tämä tarratapetti, joka on niinku laitettu teipeillä kiinni, niin tuossa oli tosi iso projekti. Mä en tehnyt sitä, mä katsoin kun sitä laitettiin kiinni mun seinään, niin mun äiti laittoi sitä ja sitten myös mun mun isäpuolikkari, kato kun minun isä ja äiti on eronnut, mutta ne tulee hyvin toimeen kuitenkin, mutta juttelee paljon, vaikka ovat eronneet, mutta siinä ei mitään hätää, okei. Okay. Eli siis tarratapetti on aika iso, niin no joo, kun mä katson sitä nyt, niin tuo ylhäällä on tommosia perhosia, ja mua ihmettä, miten tämmönen oikeesti niinku pystytty tekemään niinku mun seinä. No ehkä se johtuu, että mulla on iso seinä. Mulla on täällä muuallakin huoneessa tai mun kotona no ei tommonen toinen tarratapetti, vaan semmosia perhosia niinku tuolla muuallakin mun keittiössä ja sillain.